Joo, hei, kiva, kun pääsit tähän mukaan. Joo. Tiedät, mikä sun nimi on? Mä oon Aleksi Pentti ja mä toimin Hulluporolla ravintola vastaavana. Mulla on vastuualueena Hulluporo Areena. Ja sitten tässä Pensiksellä teen sitten tällä kun Areena on kiinni, niin teen täällä sitten vähän täydenvuoroja. Niin. Joo. Aivan. Eli tämä Hulluporo on tämmöinen kompleksi, mihin kuuluu kaikkea aika paljon tässä leviä. Joo, meillä on täällä, onko meillä nyt sitten 13 vai 14 ravintolaa. Joo. Sitten Kemistä löytyy vielä Merihovi ja sitten kesäpaikkoja löytyy sieltä sitten kanssa vielä. Niin justiin. Sieltä sanomasti. Joo. No kerro pikkusen tyypillisestä työpäivästä. Siis sulla on nyt tietysti monta rautaa tulossa eri toimipisteissä välillä. Vaihtelee tosi paljon. Että jos täällä joutuu aloittelemaan aamulla 8.45 tai sitten menet yökerhoon, niin aloitat siinä 6, 7, 8 aikaa illalla. Illalla, niin. Se on sitten 4. 4-5. Voi olla, että menee välillä vähän myöhempääkin. Aivan. Se on ehkä suola tässä nyt sitten, että saa tehdä vähän joka paikassa. Sä erilaista. Niin. Aivan. Ei pääse rutinoimaan. Joo, eikä leipääntymään. Niin. Jos mietit peruskoulun aikaista itseäsi, niin olisitko yllättynyt siitä, missä nyt olet? Joo, mä en ajatellut kyllä tätä ehkä itselleni silloin mä halusin kyllä. Mä ajattelin, että mä lähden opiskelemaan niin eka lukio ja sitten logistiikkaa sen jälkeen, mutta ei se peruskoulun loppu mennyt sen verran hyvin, että olisi sinne lukioon päässyt, niin sitten piti kauppikseen mennä ja siellä sitten pari vuotta ja sitten siirryttiinkin suoraan työelämään. Joo. Että mä oon sitten logistiikkapuolella ollut kyllä töissä. Olin ihan 5 vuotta keskolla vakituisena, mutta niin, sitten ihan vahingossa kaverin baariin menin käymään ja sitten se tuli kysymään vaan, että mitä sä siinä turhaan notkutettu töihin siitä ilman. Sille tielle sitten jäätiin. Eli se kauppiksessa Merkon? Merkantti. Joo. Sulla olisi logistiikka pyöri mielessä. Joo. Se oli jotenkin silloin, oma perhetausta on sillä, että mulla on isä ja isoisä ollut kauppiaita. Mun sisko on UK-kauppias, niin mä oon jotenkin sitten keskolle, mulla oli niin veri veti silloin ja sitten se logistiikka tuntui niin sillä tuonnevalta, koska se oli niin siinä lähellä. Aivan. Lähellä, mutta sitten, olihan se vähän erilaista kuitenkin, että se oli varastotyötä pääasiassa, mutta ihan mukavaa, että mukavat työkaverit oli silloin. Niin. No sehän on joka hommassa tärkeää. Tekisitkö jotain toisin, jos saisit aloittaa alusta? En, kyllä mä nyt sanotaan, että mä olen tyytyväinen tähän näin, missä nyt ollaan, että turhaan sitä on lähteä niin miettimään jälkikäteen. Kyllä. Mutta jos nyt haluaisi, niin voisi tietenkin lähteä koittamaan jotain muutakin, mutta en mä nyt näe tarpeelliseksi. Mä oon ihan tyytyväinen nyt tähän tilanteeseen. Sulla tulevaisuuden suunnitelmia nyt sitten erityisesti ammatin suhteen? Ei, kyllä mä haluaisin enemmän henkilöstöjohtamista vähän enemmän vielä niin kuin, kehittyä siinä, mutta se vaatii itseltä ja myöskin sitten omalta esihenkilöiltä ja esihenkilöiltä ja sitten myöskin tulevilta alaisilta vähän, että miten he suhtautuu siihen. Kyllä, se on vaativa alue. No onko sulla, mitä haluaisit sanoa nuorelle, joka nyt pohtii opiskeluita ja ammatinvalintaansa? Älkää turhaan niin stressatko sitä, että ei tarvitse 16-17-vuotiaan ei tarvitse päättää loppuelämää vielä. Sanotaan näin, että jos ravintola-ala on siitä hyvä, että se opettaa kyllä ihan kaikkea elämää sitten, että sieltä löytyy sitten vaikkei muuta, kun pääset vähän yökerhoon keräämään mukia, niin opit siellä vähän tekee töitä, niin arvostaa sitä, että missä raha tulee, että se ei tule taivaalta tipuun ja kasva puussa. Että sen pienen palkan eteen joutuu tekemään aika paljon töitä. Kyllä. Ja sitten opiskelu kannattaa kyllä, ei siinä mitään. Mitä enemmän opiskelet ja mitä useampaa osa-aluetta sä alitset, niin sitten jää paremmat mahdollisuudet sulla on työelämässä muutenkaan. Sijoittua sitten. Niin, sulla on vaihtoehtoja enemmän. Aivan. Voit oikeastaan valita, että mitä sä teet siinä kuntaan, jos on tietotaitoa ja
taito lähinnä. Hei, tosi paljon kiitoksia Ei mitään. näistä ja tsemppiä täällä eteenpäin. Kiitos. Ja kiitos, että pääsin tähän näin.